No niin, tässä on tää uusi vehe. Hauska. Vehe. Tästä voi säätää, jos joku kummallinen ihminen ei halua niin hirveesti sitä hedelmälihaa, niin tätä voi säätää sitten. Mutta totta kai se hedelmäliha kannattaa kaikki ottaa talteen. Ja täällä on siis oikein reilusti tilaa. 1000 litraa näyttää vetävän. Mutta siis näin. Joo. Ja kuten näkyy, mä olen tullut kotiin. Ja mitäs vielä? Siellä on Valo! Hei Valo! Hei Valo kulta! Hei Valo! Missä Tami on? Tami on? Täällä! Täällä! Hei Tami! Hei Tami! Mitä kuuluu sulle? Tuolla on mun mailballo. Ja tähän tulee siis 2-3 viikon kuluttua 90-senttinen, eli tulee vähän lisää avaruutta tähän mun lukaliin. Tai nyt 120 senttiä. Ja mitäs muuta? Niin, käytiin vaihtaa tämä vehe uuteen tämmöiseen vehkeeseen. Nyt täytyy muistaa, että laita jäisiä marjoja sinne. Se taisi viimeksi olla se syy, tai siis se taisi olla se syy, miksi se meni rikki, mutta sitähän me ei kerrottu tietenkään sinne. Mutta tällaista. Nyt minä saan laittaa vaikka jääpaloja pieniksi, jos haluan. Joo, en ehkä ihan siihen tätä käytä. Mutta siis tämmönen veho on siis nyt ehjä ja tullut kotiin. Ja kissaruoka on. Joo, sellaista. Mutta tsoippa doippa. Mutta tää on oikein kiva juttu. Heippa!